Nyt toi kuolee niin kympillä. Ellei mä kuole aikaisemmin. Mitä hitse pedofiiliointi? Aijaa on kiva pedari, pääse multa karkuun. A few moments later. Mutta miten mä voin taunata? You failed. Tämä QSL. Uhkea uros ikä 42. Olen karvanen mies ja pidän saunasta. Tiesitkö sinä sitä? Mä oon karvanen mies. No tuossa keskellä allas toi elkkuboksi. Oot hetki. 4, 3, 2, 1. Älä. Mitä tapahtuu? Äijä tappaa mut. Tapellaan sit. Vittu sulla on tehokkaampi meillä kuin mulla. Tiesitkö sä? Sampo eka voitto.